mainiota. Eli mun aiheena tänään oli tosiaan tekoäly, jolla korvataan kaukolämmön tuotannon huipputehoa, raflaava otsikko. Mä ajattelin, että mä keskityn tässä siihen, että miten voidaan hyödyntää tekoälyä rakennusten optimointiin, miten sitä voidaan skaalata niin, että optimoidaankin yksittäisten rakennusten sijaan kokonaisia kaupunkeja, ja mitä ne hyödyt tästä on, mitä saadaan. Mä tuun viljelemään paljon semmoista konseptia kuin end-to-end, päästä päähän, eli kun me tekoälyä halutaan hyödyntää, niin meidän pitää saada se lämmitys toimimaan asiakaslähtöisesti asiakkaasta polttoaineisiin tai tuotannon lähteisiin saakka, ja siitä mä käytän nimitystä end-to-end. Mutta ennen kuin mä menen aiheeseen, niin mä ajattelin vähän tämmöisen kevyemmän storin tähän ihan alkuun käydä läpi, eli joka toivottavasti vähän vie meitä tähän mun aiheeseen. Eli mä tykkään lautapeleistä. Peli, jota pelaan aika usein lasten kanssa varsinkin, on Alias. Ja tunnette varmaan pelin. Ja Aliasta pelasin myös aikanaan ala-asteella luokassa silleen, että jokainen oppilas selitti jonkun sanan niille luokkatovereilleen. Ja mulle tuli silloin sitten tehtäväksi selittää sana suihkukone mun luokkatovereille järkevällä tavalla, että he tajuisivat sen sanan. Ja mä lähestyin tätä semmoisella täysin pettämättömällä logiikalla, että mä jaoin sen sanan suihkukone kahteen osaan. Että toinen osa on suihku, sitten mä rupesin näyttelemään, että mä oon suihkun alla. Ja lopulta mun luokkakaverit ymmärsi sen sanan. Sitten sen jälkeen mä rupesin selittämään tätä konesanaa. Meillä oli luokan nurkassa semmoinen opettajan työpöytä, jossa sitten oli tietokone siinä, niin mä käytin sit sitä esimerkkinä siitä. Ja lopuksi mä pyysin näitä yhdistelemään nämä sanat keskenään. Ja mä olin tosi tyytyväinen sitten, kun mä sain sanan selitettyä. Mä ajattelin, että tämähän oli huikea suoritus. Mutta sitten välitunnilla muistaakseni sen jälkeen, niin moni tuli sanomaan mulle, että minkä hemmetin takia mä selitin tämän asian niin monimutkaisesti, että mä olisin voinut vaan esimerkiksi näyttää kädelle jotain lentävää lentokonetta ilmassa ja selittää sen silleen. Ja se oli semmoinen päivä mun elämässä, kun mä ymmärsin, että mä oon insinööri. Tässä on valokuva minusta silloin. Voitte ehkä päätyä samaan johtopäätökseen ehkä tämän valokuvan perusteella. Mutta me insinöörit, niin me usein nähdään, niin me mielellään ratkaistaan ongelmia, me ratkaistaan niitä aika määrätietoisella tavalla, mutta usein meiltä saattaa jäädä jotain näkemättä, mikä on aivan siinä nenän edessä. Me saatetaan ratkaista mieluummin hankalia ongelmia kuin niitä oikeita ongelmia. Tämä liittyy mun mielestä nyt aika paljon tähän päivän aiheeseen, eli lämmitykseen. Eli kun me mietitään, että miten me ratkaistaisiin energiaan liittyvät ja lämmitykseen liittyvät asiat, niin me aika usein kompastutaan niihin omiin kengännauhoihin. Sen takia mä ajattelinkin tänään, että mä kertoisin tästä tekoälystä ja lämmityksestä vähän sitä taustaa silleen, että otettaisiin kokonaan toisen toimialan kautta tämä asia. Ja esimerkkinä toimialasta, joka toimii hyvin erilaisella tavalla kuin lämmitys, niin mä käytän tänään logistiikkaa. Eli odotas, mä laitan vielä ton videon pois päältä, jos tulee jotain kaistahaasteita. Ihan pieni hetki. Katsotaan, löydänkö mä sen toiminnon. Noin. Niin, miten tämmöinen päästä päähän optimointi toimii logistiikassa? Mun mielestä se on hyvä esimerkki, joka toivottavasti auttaa meitä pääsemään käsitykseen siitä, miten se toimii lämmityksessä. Eli tähän taas toinen henkilökohtainen esimerkki. Mulla on 4-vuotias tytär, joka heilu semmoisen muovisateenvarjon kanssa kotona ja sai hajotettua mun uuden television. Ja sen innoittamana mä päätin, että seuraava televisio kiinnitetään seinälle. Ja sitä varten mä menin Amazoniin ja tilasin sieltä semmoisen seinäkiinnityssetin. Ja mitä tapahtuu, kun mä menen Amazonille ja klikkaan nappia, että mä tilaan tuotteen, niin siinä yhteydessä jo ennen kuin mä tilaan sen tuotteen, niin Amazon on selvittänyt, että kuinka paljon sitä tuotetta on saatavilla, missä se mahdollisesti on. Ja sillä hetkellä, kun klikkaan sitä nappia, niin Amazon järjesti logistisen ketjun, eli muistaakseni he palkkasivat DHL:n toimittamaan tämän tuotteen. Se tuli Italiasta, ei käsittääkseni Amazonin varastolta, vaan joltakin
alihankkijalta, ja noin 3 päivässä tämä televisioteline saapui mulle kotiin toimitettuna, ja mä olin tosi tyytyväinen tähän koko prosessiin. Ja kun me katsotaan tämmöistä prosessia, niin tämä oli tämmöinen just-in-time-prosessi, eli tämä koko toimitusketju, tämä logistinen ketju, sen synnyttäminen lähti siitä minun tarpeestani asiakkaana. Eli kun minä klikkasin sitä nappia, niin lähti tämä toimitusketju käyntiin. Ja tähän on monta tapaa tehdä, mennään vähän tätä teoriaa läpi, niin tämä Amazonin lähestyminen tähän ongelmaan oli sellainen, puhutaan niin kuin pull-systeemistä ja push-systeemistä, niin Amazonilla se on selvästi tämmöinen pull-systeemi. Eli asioiden tekeminen aloitetaan vasta, kun sille on tarvetta. Eli asiat valmistetaan tilauksesta. Eli kun mä klikkasin, niin se tuotanto perustui siihen tilaukseen, se oli todellinen kysyntä. Tämän avulla Amazon sai pidettyä varastot matalana ja hukan pienenä. Vaihtoehtoinen toimintatapa Amazonilla olisi, että he tekisivät tämmöisellä push-järjestelyllä, että he valmistaisivat sitä varastoa. Mä asun itse Espoossa, niin kun mä sitä tilausta tein, niin Amazonilla voisi olla varasto Suomessa, johon he joka vuosi pyrkisivät varastoimaan sen määrän näitä televisioseinäkiinnityssettejä, kun ne ennustaa, että Suomessa tilattaisiin vuoden aikana. Sillä tavalla ne sais mahdollisesti sen toimituksen vielä nopeammaksi, mutta se kasvattaisi varastoinnin tarvetta ja aiheuttaisi hukkaa. Ja syystä tai toisesta niin Amazon on valinnut sen, että he menee tänne pull-järjestelmän puolelle. Ja syy on se, että se hukka on niin paljon pienempää, että he säästää sillä rahaa. Mutta todellisuus on se, että se tekee tuosta prosessin hoitamisesta huomattavan paljon monimutkaisemman. Joka ikinen kerta, kun tilaus tehdään, niin jotain voi mennä vikaan. Ja jos jotain menee vikaan, niin se näkyy välittömästi asiakkaalle. Eli he valitsivat kompleksisuuden, mutta saivat sillä tehokkuushyötyä. Ja nyt kun puhutaan, nyt palataan taas päivän agendaan, tekoäly, jolla optimoidaan kaukolämpö, mikä se linkki on, niin miten esimerkiksi kaukolämmössä ja lämmityksessä me ollaan toimittu, niin mä kysynkin teiltä hetkellä sitten, tai jos niin kuin ajattelemaan hetkeksi, että kummanlainen järjestelmä teidän mielestä esimerkiksi kaukolämmitys on? Onko se push vai pull-tyyppinen järjestelmä? Tämä on retorinen kysymys, mutta jos multa kysytään, niin joo, meillä on kaukolämmössä paljon elementtejä tämmöisen pull-järjestelmän puolelle, eli esimerkiksi kaukolämpöverkossa on erilaisia paineeromittauksia, jonka avulla pystytään ikään kuin tuottamaan energiaa vain silloin, kun sitä tarvitaan siellä verkossa. Se perustuu siihen tilaukseen. Mut itse asiassa, kun me katsotaan rakennuksia ja rakennuksen lämmitystä, niin mun mielestä tosi paljon on siellä push-järjestelmän puolella. Ihan yksittäinen talo, on se sitten kaukolämpö tai maalämpö, niin lämmitysenergia, joka työnnetään sinne taloon, niin se pohjautuu lämmityskäyrään, jossa me mitataan ulko-olosuhdetta ja sen perusteella päätetään, paljonko lämpöä sinne laitetaan. Se ei perustu siihen, että paljonko siellä Pertti tai Liisa tarvii asunnossa A27 lämpöä, vaan se perustuu arvioon siitä, että mitähän me mahtaisivat tarvita. Samalla tavalla valtaosa kaukolämpöverkoista päättää sen energian määrä, joka työnnetään sinne verkkoon, se pohjautuu jonkunlaiseen ennusteeseen kulutuksesta, joka pohjautuu jonkunlaiseen malliin siitä, että mitähän se kulutus minkäkinlaisessa säätilassa mahdollisesti olisi. Eli kyllä me ollaan tämän push-järjestelmän puolella hyvinkin paljon. Et jos me ajatellaan, niin meillä on siellä, meidän lähtökohta on se, että esimerkiksi kaukolämmössä, niin kaikkien asiakkaiden pitää olla milloin tahansa mahdollista käyttää lämpöä niin paljon kuin se lämmityslaitteisto vaan sopisi ottamaan sieltä energiaa. Eli ikään kuin jokaisen talon edessä on valtava varasto lämpöä, josta he voi ottaa sitä energiaa. Ja nyt mä kysynkin teiltä taas toinen kysymys, että kuvitelkaa, miltä kaukolämpö näyttäisi, jos se toimitettaisiin samaan tyyliin kuin tuo paketti Amazonilta. Kuvitelkaa semmoinen maailma, jossa sen sijaan, että meillä on puskettu sinne talon viereen niin paljon energiaa, kuin me vaan ikinä tarvittaisiin, jos me sitä halutaan ottaa, niin kuvitelkaa semmoinen kaukolämmityksen rakenne, jossa kaukolämmön verkon puolella tiedetään, mitä se kuluttaja tarvitsee, ja toimitetaan vain sen verran, kun se kuluttaja tarvitsee. Tästä on mun mielestä kysymys siinä, että miksi käytetään tekoälyä, niin sitä tekoälyä ei käytetä siksi, että
että se on kivaa tai se on teknologisesti hienoa, vaan siinä vaiheessa, kun me otetaan huomioon nämä yksittäiset asiakkaat ja niiden tarpeet, niin se onkin yllättävän monimutkainen ongelma, ja siinä tekoäly on hyödyllinen kaveri. Mut tässä kohtaa, eikä, sanotaan se, mulle se, että miltä kaukolämpö näyttäisi, jos se hoidettaisiin niin kuin tämä Amazonin paketti, niin se olisi optimoitu päästä päähän siten, että asiat lähtisivät asiakastarpeesta. Mitä minä tarvitsen ihmisenä siellä asunnossa? Minkälaisen lämpötilatason minä tarvitsen tai toimitilan käyttäjän? Sen perusteella me optimoidaan rakennuksen lämmitys ja sen perusteena optimoidaan lämmityks, lämpön tuotanto ja lämpöverkko tai on se sitten maalämpö, niin maalämpöpumpun toiminta jne. Tarvittaessa voidaan mennä toiseen suuntaan. Esimerkiksi kysyntäjousto nimensä mukaisesti tarkoittaa sitä, että asiakas on valmis joustamaan tarpeestaan, jos sille annetaan valinnan vapaus tiettyjen ehtojen täyttöön, niin tietyissä tilanteissa tämä voi mennä toiseen suuntaan, mutta pääsääntöisesti tämän pitäisi lähteä sieltä asiakastarpeesta. Jos me näin tehtäisiin, niin me saataisiin suuria hyötyjä. Mä käyn niitäkin tässä kohta läpi. Mutta miten me tehdään tämmöistä tekoälyoptimoitua kaukolämpöä, tekoälyohjattua lämmitystä päästä päähän? Se on aika yksinkertaista lopulta. Ensimmäinen steppi on se, että me optimoidaan se rakennuksen lämmitys. Toinen steppi on se, että me yhdistetään nämä optimoidut rakennukset koko sen tuotannon ja verkon optimointiin siellä ympäristössä. Ja sitten steppi numero 3 on se, että me skaalataan tämmöinen ratkaisu kaupunkitasolle, koska vasta silloin me saadaan niitä hyötyjä. Ja jos me näin tehdään, niin miksi me saadaan isoja hyötyjä? Ne säästöt on sitä, että me saadaan hyvä takaisinmaksuaika. Nyt päästään tähän mun esityksen otsikkoon, eli tekoäly, joka vähentää kaukolämmön huipputuotannon tarvetta. Me saadaan pienennettyä pääomakustannuksia. Kaukolämpöyhtiöt pystyy korvaamaan tällä piikkituotannon tarvetta. Vastaavasti me saadaan pienennettyä energian toimituksen juoksevia kustannuksia, rakennusten ylläpidon juoksevia kustannuksia, ja me saadaan luotua uusia palveluja, alusta uusille palveluille, sekä rakennusten omistajalle, että kaukolämpöyhtiölle tai muille toimijoille energia-alalla. Tässä oli hyödyt, ja miten tämä nyt sitten käytännössä tehdään? Mä yritän tehdä tämän konkreettiseksi, mä en tiedä, mä oon saattanut hukata teidät jo tässä 5 minuuttia sitten, mutta toivottavasti pysytte mukana, niin miten tämä tehdään, niin se on lopulta aika yksinkertaista. Eli me aloitetaan sitten steppi numero 1:stä, optimoidaan rakennusten lämmitys, ja se alkaa sillä, että meillä täytyy olla tapa etänä ottaa yhteys sinne rakennukseen. Kuvassa on laatikko, Danfossin säädin ECL310. Tuossa on yksi esimerkki siitä, minkälainen laite siellä kiinteistön lämmönjakohuoneessa pitää olla, jotta voidaan säätää etänä sitä kiinteistön lämmitystä. Yhtä lailla se voi olla jonkun toisen valmistajan purkki tai se voi olla joku keskusvalvomo. Sillä ei nyt ole niin väliä, kunhan se toimii se boksi siellä kiinteistössä. Eli me tarvitaan laatikko sinne kiinteistöön, johon saadaan netin kautta yhteys. Siitä alkaa rakennuksen lämmityksen optimointi. Se on steppi numero 1. Ja mitä sitten tehdään? Jos me katsotaan perinteistä rakennusta, niin sitä lämmitetään, kuten mä aikaisemmin sanoin, niin sillä lämmityskäyrällä, taulukkosäädöllä. Se on tämmöinen manuaalinen avoimen silmukan säätö, jossa periaatteessa siis mitataan paljon ulkona lämmintä ja sen perusteella työnnetään lämpöä taloon. Sen ongelma on se, että se on epätarkka ja näitä säätökäyriä pitää ylläpitää ihmisvoimin ja se aiheuttaa epätasaisia sisäolosuhteita erityisesti syksyisin ja keväisin ja yleensä ylilämmitystä ja energiahukkaa. Nyt sitten tämä LinHit-säätö, jossa optimoidaan se rakennus, niin siinä tämä olemassa oleva säätö korvataan suljetun silmukan mallipohjaisella ennustavalla säädöllä. Tämä on mahdollisimman monimutkaisesti sanottu, tuo on nyt se tekoäly. Eli suljettu silmukka, joka tarkoittaa siis sitä, että se säätö koko ajan perustuu siihen olosuhteeseen, mikä siellä sisällä on. Asukkaiden olosuhteisiin ja sen säädettävän parametrin perusteella pystytään ennustavasti ohjaamaan sitä. Eli me seurataan sääennusteita, me opitaan rakennuksen termodynamiikkaa ja käyttäjien käyttäytymistä ja pystytään sen jälkeen säätämään sitä kiinteistöä pohjautuen tähän tekoälyyn.
Tekoälyn merkittäviä hyötyjä on se, että ensinnäkin se ei katso vain tätä hetkeä. Se ei katso, että paljonko ulkona on lämmintä nyt, vaan se pystyy katsomaan sitä, että paljonko ulkona on lämmintä 6 tunnin päästä. Kuinka nopeasti tämä talo jäähtyy, jos mä nyt tätä lämmitän enemmän. Se osaa tehdä tämän. Toisekseen se osaa oppia itse. Eli sitä ei tarvi ihmisen päivittää, vaan se, kun taloa remontoidaan tai se ikääntyy tai olosuhteet talon ympärillä muuttuu, niin se pystyy itsenäisesti oppimaan ne muutokset täysin automaattisesti. Ja tämän avulla me saadaan tasaisemmat sisäolosuhteet, me saadaan energiatehokkuutta ja me pystytään pienentämään sitä piikkitehoa. Mä käyn näitä hyötyjä vielä läpi, eli mitä tästä vaiheesta yksi optimoidaan rakennuksen lämmitys sitten saadaan. No, Suomen olosuhteissa niin keskimääräinen säästö on ollut 7% energiankulutuksesta normeerattuna. Vaihtelu on hyvin suurta yksittäisten kiinteistöjen välillä. Toinen voi säästää 25%, toinen voi kuluttaa enemmän. Hyvin paljon riippuu siitä, minkälaiset ne olosuhteet on aikaisemmin ollut. Lämmitystä ei tehdä siksi, että säästetään lämmityslaskussa, vaan sitä tehdään siksi, että pitää tarjota joku sisäolosuhde asukkaille. Siitä ei voida tinkiä. Tyypillisesti nämä säästöt syntyy erityisesti tuossa keväällä ja syksyllä, kun meillä on paljon tämmöistä vaihtelevaa säätä, on paljon elementtejä, joita tekoälyllä pystytään ennustamaan. Auringonpaistetta, yöpakkasia, erilaisia, näitä pystytään ennakoimaan. Itse asiassa talven kylmimpinä viikkoina, tuossa näkyy oikealla graafi, niin helmikuussa me ollaan kulutettu enemmän energiaa kuin tyypilliset. Anteeksi, tammikuun toisella viikolla ollaan tyypillisesti kulutettu enemmän energiaa kuin normaalit lämmitystavat. Sitten päästään siihen piikkitehon alentamiseen, mistä tämä otsikokin kertoo. Eli me kylmimpänä vuorokautena me pystytään pienentämään piikkitehon tarvetta kiinteistössä keskimäärin 20%. Ja mistä tämä syntyy, tämä säästö? Niin jos katsotte tuossa, mä suin täältä tämmöisen pointerin päälle, että se näkyy. Jos katsotte tätä graafia, niin vuoden kylmimpänä vuorokautena tilojen lämmitys vie itse asiassa aika tasaisen määrän energiaa, mutta sitten siellä on 2 piikkiä, jotka aiheutuu käyttöveden lämmityksestä. Ihmiset heräilee aamulla, käy suihkussa, tekee ruokaa ja vastaavasti iltapäivällä tullaan kotiin. Ennen koronaa siis toimi näin. Nyt on tietysti vähän erilainen tämä profiili. Mutta se, mitä me pystytään tekoälyn keinoin tekemään, on se, että tekoäly ymmärtää, milloin nämä piikit syntyy, ja me esilämmitetään kiinteistöä niin, että noiden käyttöveden piikkien aikana me pystytään pienentämään tilojen lämmityksen osuutta. Me ei vähennetä energiankulutusta sinänsä, vaan me vaan pankitetaan sinne energiaa niin, että noiden piikkien kohdalla pystytään välttämään kulutusta. Tämä voi kuulostaa yksinkertaisesti, että ei lämmitetä, kun käyttövettä tarvitaan, mutta se on itse asiassa tosi monimutkaista, koska tässä pitää pystyä ennustamaan ja näkemään, mitä se tulisi tapahtumaan. Jos tätä tehdään väärin, niin pahimmillaan me aiheutetaan aikaisempaa suurempi piikki. Miksi tämä 20% on relevantti, niin mun mielestä tässä kysymys on siitä, että poltetaanko lisää vai lasketaanko piikkikulutusta. Jos me katsotaan piikkikapasiteetin hintaa, niin jos me rakennetaan biomassapohjaisiin laitoksiin, niin kustannus on jotain 400 tonnia per megawatti rakentamisen kustannus. Jos me puhutaan lämpöpumppukapasiteetista, niin on nähnyt laskelmia, jossa puhutaan 2 miljoonasta eurosta per megawatti. Nyt vastaavasti, jos me leikataan sitä kulutusta, niin me saadaan se kustannus noin 100 tonnia per megawatti ja lisäksi kaikkia muita hyötyjä. Eli tämä on nettoinvestointina olennaisesti edullisempi. Ja ehkä tämä relevantti kysymys, mun mielestä tässä ei on turha laittaa niin kuin tuotanto ja kulutus kilpailemaan keskenänsä, vaan ehkä tässä on semmoinenkin, että sanotaan, että sä oot rakentamassa lämpöpumppukapasiteettia esimerkiksi kaukolämpöverkkoon tai vaikka sitten johonkin saarkeverkkoon, niin kun sä otat huomioon sen, että sä voit pienentää sitä huipputarvetta sieltä kiinteistöltä, niin sä voit pienentää sitä tarvittavan lämpöpumpun kokoa siihen kiinteistöön. Ja se taas tekee siitä paljon paremman investoinnin sille kiinteistöomistajalle siitä lämpöpumpusta. Eli näiden ei tarvitse kilpailla keskenään. Tässä on esimerkki siitä, miltä piikkitehon leikkaus käytännössä näyttää. Tekoälyllä ohjaus kuulostaa hienolta ja modernilta konseptilta, mutta täällä näette vuosiluvun 2017
Se oli ensimmäisiä vuosia, kun me pyöritettiin tätä isossa mittakaavassa. Tämä on aika solidia. Tämä teknologia on pyörinyt, mitä se, että tulee, olisiko nyt neljäs lämmityskausi takana kohta, niin toimii ja kukkuu ja tuottaa hyötyjä. Tässä sinisillä pisteillä näkyy tuntitehot optimoinnin kanssa ja punaiset pisteet on ennen optimointia. Eli aika kivasti esimerkiksi tässä kohteessa on saatu 26% lasku huipputehoihin kylmillä pakkasilla ja samaan aikaan sisälämpötilat on saatu pidettyä korkealla tasolla. Yes. Lisäksi me pystytään, kun ohjataan tekoälyllä, niin me saadaan jäähdytettyä paluulämpötiloja noin 2-4 astetta. Tälläkin on isoja hyötyjä tuotantorakenteen näkökulmasta. Ja sitten tekoälystä vielä niin kuin saadaan sen lisäksi, että saadaan ne hyödyt, että voidaan optimoida sen rakennuksen lämmityksen säätö, niin me voidaan optimoida myös huoltoa. Tässä on yksi esimerkki siitä, että kun venttiili hajoaa kiinteistössä, niin me voidaan havaita se tekoälyn avulla automaattisesti. Tässä mähän käyn tähän läpi, tämä on insinöörikalvo, toivottavasti siellä on muitakin insinöörejä, mutta tässä näkyy esimerkki, että täällä on siis musta viiva on lämmitysenergia, mikä menee taloon, siis lämpötila. Vihreä on se, että mitä me toivotaan lämpötilalle. Vihreä on venttiiliasento ja punainen on sisälämpötila keskiarvotalossa. Tuossa yhtäkkiä kello 12 nasahtaa, että me toivotaan 60 asteista vettä, mutta yhtäkkiä sinne menee lähes 90 asteista vettä. Sitten pari tuntia myöhemmin me ollaan saatu jo eka hälytys, että nyt täällä on ongelma. Ja meidän ylläpitotiimi etänä kokeilee kääntää venttiili auki ja kiinni, jos se olisi sattumoisin jäänyt jumiin. Ei saada korjausta aikaiseksi, tilataan huolto paikalle. Huolto pääsee seuraavana päivänä paikalle, kokeilee vielä paikan päällä erilaisia toimenpiteitä, huomaa, että venttiilin ohjaus on viottunut ja korjaa sen. Ja saadaan homma takaisin aloilleen tuossa noin 24 tunnin kuluttua. Sillä välin sisäolosuhteet on lämmennyt noin 1,5 asteella keskimäärin. Voitte kuvitella, että mitä olisi käynyt, jos me ei seurattaisi tätä tämmöisellä tavalla. Tuossa olisi voinut mennä vaikka kuinka kauan niin, että asukkaat vaan avaa ikkunoita auki ja niin kuin energiaa hukataan isoja määriä. Vastaavalla tavalla voidaan huomata venttiilioskillointeja, pumppujen hajoamisia, kesäsulkuja on jäänyt kiinni, paljon asioita pystytään tutkimaan ja havaitsemaan tosi tehokkaasti, hyödyntäen tekoälyä niiden ongelmien havainnoimiseen. Mutta tässä oli siis nyt tämä steppi numero 1. Näin me optimoidaan rakennus, saadaan se tekoäly sieltä tekemään töitä sen, että saadaan hyötyjä. Sitten on steppi 2, eli me yhdistetään nämä rakennukset sinne kaukolämmön optimointiin ja verkon optimointiin. Se on sinänsä, tässä nyt on esimerkki siitä, mitä kaikkia osioita siellä kaukolämmössä on. Siellä on tuotannon optimointia, menolämpötilan paineoptimointia, verkon optimointia, alakeskusten valvonta, jne. Siellä on iso määrä mokkulaita, joita siellä voidaan tehdä. Meillä on Danfossilla tämä koko paletti hallussa, että voidaan tarjota kokonaisuus, mutta yhtä lailla asiakkaalla voi olla tiettyjä valittuja toimittajia näihin osa-alueisiin. Se avainjuttu tässä on se, että kun me halutaan lähteä tätä optimointia tekemään, niin me yhdistetään lämmityksen optimointi verkon ja tuotannon optimointiin. Ja se on tämmöinen verkosta verkkoon pilvi-pilvi-integraatio, eli saadaan sieltä apien välityksellä tämä niin systeemit keskustelevan keskenään. Tässä on pari esimerkkiä, miten tätä käytännössä on tehty. Esimerkiksi Vatajan koski, siellä on 41 rakennusta, jos me ollaan tehty tämmöinen paikallinen piikkitehon optimointi. Eli se tarkoittaa sitä, että rakennukset optimoi ja pyrkii vaan minimoimaan paikallisesti maksimitehoa ilman, että siellä on järjestetty sitä kommunikaatiota sen verkon suuntaan. Sitten kun mennään pikkusen monipuolisempaan implementaatioon, niin on Porvoon Energia 50 rakennusta. Siellä tehdään niin päin, että verkko pyritään tasaamaan sitä kuormaa verkossa, eli sen sijaan, että lokaalisti haetaan piikkitehon pudotusta jokaisella rakennuksella, niin ne rakennukset, joita me ohjataan, niin pyrkii toimimaan vastavaiheeseen sen verkon muun kuorman kanssa, jotta saataisiin se mahdollisimman tasaiseksi se verkon kuorma. Sitten tämmöinen täysimplementaatio Fortumin kanssa toteutettu, missä meillä on noin 500 rakennusta, niin siinä tehdään niin, että joka ikinen rakennus on esitetty Fortumin optimointijärjestelmälle tämmöisenä niin kuin paikallisena lämpötilaakkuna,
ja jokaista optimoidaan reaaliajassa tietäen niiden sijainnit jne. Eli tämä on käytössä siis siinä osassa rakennuskantaa, mistä meidän optimointijärjestelmä on käytössä, noin 500 rakennusta. Mutta tuossa oli nämä, miten tämä tehdään ja minkälaisia hyötyjä sit voidaan saada. Nämä hyödyt nyt vaihtelevat hyvin radikaalisti riippuen siitä verkosta, mutta tyypillisesti siis se lataustehomäärä, mikä saadaan aikaiseksi esimerkiksi 250 kerrostalolla, on noin 5 megawattia. Lyhytkestoisesti saadaan 500 megawattituntia säilyttyä sinne energiaan. Eli ne on suuria lukuja ja näillä on niin kun, voidaan saada isoja vaikutuksia, mutta totta kai tämä vaatii sen, että yksi rakennus ei tee juuri mitään, vaan tämä hyöty tulee silloin, kun me viedään tätä ratkaisua kaupunkitasolla. Ja se olikin tämä kolmosjuttu. Eli kun meillä oli 3 vaihetta, millä me saadaan tämä verkko toimimaan järkevästi, niin se viimeinen on se skaala. Se, että me viedään se yksittäisestä rakennuksesta kaupungin osiin, kaupungin osista kaupunkeihin. Ja silloin ne hyödyt alkaa rullaamaan. Ja siinä sitä vaihetta me vieläkin työstetään, että mikä se tapa on, millä tämmöinen toimitetaan. Onko se parhaiten se on mennyt isojen rakennustenomistajien kautta, mutta vielä on jäljellä paljon pohdittavaa, että mikä on se keino, millä saadaan taloyhtiöt mukaan tähän hommaan. Kuka on se taho, joka sen asiakkaalle tarjoaa? Mut mä palaan tähän alkuperäiseen kysymykseen, eli kuvitelkaa, miltä kaukolämpö näyttäisi, jos se toimitettaisiin kuin paketti Amazonilta. Tekoäly ohjaisi asiakastarpeen perusteella, ohjattaisi koko verkkoa ja saataisiin ne säästöt sinne järjestelmään. Kerron teille, että tämä alkaa siitä, että optimoidaan rakennus, yhdistetään se optimoitu rakennus siihen verkon optimointiin ja sitten skaalataan kaupunkitasolle. Niin tällä tavalla me saataisiin merkittäviä hyötyjä, me laskettaisiin kustannuksia ja saataisiin lämmitys ja energiankäyttö ympäristöystävälliseksi ja tehtäisiin kaupungeista hiilineutraali. Tämä on se ajatus. Ja nyt kun mä kerroin tämän, niin mä palaan tähän mun alun hienoon kuvaan. Tässä on tämä insinööri ja joku voisi kysyä tältä insinööriltä, että miksi, jos tämä on kerran näin helppoa ja hienoa, niin miksi tätä ei ole jo tehty. Mun vastaus on, että ei tämä ole teknologiakysymys, vaan tässä on kysymys, on monimutkaisesta arvoketjusta kysymys. On rakennuksia, on energiayhtiöitä, on niin kuin tosi monia tahoja, joihin tämä liittyy. Ei ole helppo juttu. Ihmisten pitää päättää, että me haluamme ratkaista tämän ongelman ja tällaisella tavalla. Ja se päätös ei synny helposti. Toivoisinkin tässä, että omilla tahoilla ne pohditte, että toivottavasti saa jotain ajatuksia herätä ja päästä, että minkälaisia päätöksiä te voisitte tehdä, että edistäisitte tämmöistä suuntaa Suomessa ja maailmalla. Ja se, mikä mä voin taata tietysti, on se, että me tuetaan tämmöisessä päätöksessä, ollaan ratkaisemassa niitä ongelmia ja viemässä tätä tulevaisuuden kuvaa eteenpäin. Et toivottavasti tämä avasi teille vähän sitä, miten tekoälyä voitaisiin hyödyntää lämmityksessä. Kiitän tässä kohtaa ja toivon, että teillä on paljon mielenkiintoisia kysymyksiä. Kiitos Jukka. Erityisesti tuo valokuva jäi mieleen. Silloin aikaa kun muut siellä hahmottelee kysymyksiä, niin kun tässähän on jonkun verran näissä esityksissä on niitä, jotka on pärjännyt tässä Helsinki Energy Challenge-kilpailussa. Niin miten teillä, kun tehän olitte kanssa niin yhdessä niistä voittajista mukana, niin miten te siinä olitte? Ja mikä teidän rooli oli? Joo, minulla on täällä itse asiassa yksi valokuvakin, saanko minä se näkyviin. Niin, tässä oli, en tiedä näittekö, Hesarissa oli juttu villeistä futuristista unelmista Helsingin osalta. Tämä oli siis Hot Heart-niminen ehdotus, missä me oltiin mukana. Sitä veti tämmöinen italialainen MIT:n proffa Carlo Ratti. Ja siinä oli periaatteessa se ajatus, että koko Helsingin kiinteistökanta otettaisiin tekoälyllä ohjatuksi ja se optimoitaisiin yhdessä sen tuotannon kanssa niin, että koko hiilipohjainen tuotanto korvattaisiin sillä, että energiaa varastoitaisiin tuonne merelle tällaisiin sydämiin, joissa sitten, jotka olisi myöskin ollut tämmöinen turistikohde, että pääkaupunkiseutulaiset ja miksei myös muualta saapuvat turistit voisi käydä sitten kylmänä vuoden aikana näissä uimassa ja viettämässä aikaa näissä sydämissä tuolla
merellä. Tämä kuulosti ehkä aika villiltä idealta, mutta mun mielestä tässäkin on olennaista muistaa se, että kun sä teet tämmöisiä investointeja, että minkä isoja kun, että ratkaistaan siis Helsingin hiilineutraalisuustavoitteiden täyttyminen, niin silloin ennen kuin sä rupeat rakentelemaan tämmöisiä sydämiä merelle tai valtavia investointeja, niin sun kannattaa kääntää kaikki kivet, jotka on sitä taloudellisesti niin kuin tehokkaampia investointeja sitä ennen. Ja tämä on semmoinen kokonaisuus, missä nimenomaan tämä koko kaupungin, tuolla taustalla siinä tämä Helsingin kaupunki, niin kun me optimoidaan se kaupunki käyttäytymään järkevällä tavalla, niin me voidaan nämä pääomakustannukset, nämä investointikustannukset näihin energiaratkaisuihin, niin saadaan ne järkevämmälle tasolle. En tiedä, mä vastasin aika pitkästi, mutta tämä oli se meidän, me oltiin osana konsortiota, tässä oli myös Schneider ja Rampol mukana, ja meidän homma oli niin kuin tuo kaupungin talojen optimointi ikään kuin tuossa hankkeessa. Kiitoksia. Huomasit Jukka tämän chatissa tämän Petrin kysymyksen. Kysymys en vielä huomaa, katsotaan. Kysymys optimoitavien kiinteistöjen määrästä. Onko tietty prosenttiosuus kulutuksesta kautta kiinteistöstä, jolla saa suurimman osan hyödyistä, vai kasvavatko hyödyt lineaarisesti siihen asti, kunnes kaikki kiinteistöt ovat ohjauksessa? Joo, no tuossa on, mä en tiedä tuota prosenttia, tämä on hyvä kysymys, että mä väitän, että niitä hyötyjä tulee koko ajan, koska ne siis tavallaan, että kun me ajatellaan tuommoista optimointia, niin ongelmat voi olla hyvin paljon kaukolämpöverkossa myöskin hetkellisiä ja alueellisia. Ja periaatteessa mitä enemmän meillä niitä kiinteistöjä on, niin sitä paremmin me jokaisella alueella pystytään näitä ongelmia taklaamaan. Mä niin kuin jopa näkisin niin päin, että siinä vaiheessa, kun me saavutetaan se riittävä massa, niin me voidaan kääntää se koko ympyrä toisinpäin. Me voidaan siirtyä pois siitä maailmasta, että kaukolämpöyhtiö ennustaa kulutusta, vaan sen sijaan se menisi niin päin, että me tiedetään tuleva kulutus ja sen perusteella säädetään tuotantoa. Ja se on mun mielestä se riittävä prosentti. Sitten kun me pystytään luottamaan siihen, että riittävän iso osa erilaisista kulutuksista on katettu, niin se olisi oikea piste. Mä veikkaan, että se tarkoittaisi, tuo kohta tarkoittaisi, että ollaan siellä yli 50% pisteessä, mutta tämä on semmoinen, että tämä riippuu hirveästi siitä kaukolämpöyhtiön verkon rakenteesta ja energiamiksistä. Joo, mä näen, eli miten taloyhtiön kannattaisi toimia, jos tällainen ratkaisu kiinnostaa? Mistä kannattavuus taloyhtiölle muodostuu? Mä näkisin niinpä, että taloyhtiöiden on vielä tänään asteen verran hankala toteuttaa tämmöisiä asioita, koska nämä parhaassa tapauksessa nämä pystyttäisiin tekemään yhdessä kaukolämpöyhtiön kanssa. Että se kaukolämpöyhtiö saa hyötyjä siitä, että tehdään tämmöistä joustoa ja ohjataan. Niin mun mielestä tässä on kysymys siitä, että ainakin yksi semmoinen looginen taho on se, että kaukolämpöyhtiö alueellisesti tarjoaisi mahdollisuuden asiakkaalle ottaa semmoinen kaukolämmön tuote, jonka avulla tämmöistä kysyntäjoustoa pystyttäisiin tekemään. Jos ei se ole kaukolämpöyhtiö, niin mä näkisin, että voi olla, että esimerkiksi sähköistymisen myötä, niin voi olla, että ne pelurit tulee muualta, että on se sitten joku Google tai muu, jotka sitten tulee tarjoamaan taloyhtiöille ratkaisuja tällaiseen. Mutta mä sanoisin, että ensimmäisenä suosittelisin ottamaan yhteyttä siihen paikalliseen kaukolämpöyhtiöön, mikäli tällainen kiinnostaa, ja kysyä, että onko heillä ratkaisuja saatavilla tällaisiin. Tosi useat kaukolämpöyhtiöt on jo alkaneet tarjoamaan erilaisia ratkaisuja tähän kenttään.